pääsee, että sinne vaan hyvä yleisö sitten tutustumaan lähemmin näihin mahtaviin vetohevosiin. Me ruvetaan valmistautumaan tässä ensimmäiseen varsinaiseen traktoreiden kisaan, mutta siihen menee ihan pieni hetki vielä aikaa, joten olkaa hyvä ja käyttäkää kuljetialueen palveluita vielä tässä hyväksenne. Voimasavua tulee vahvasti, eli kaikki näyttää olevan konehuoneessa kunnossa. Kierrokset lähtee kasvamaan ja sieltä lähtee nukkirti liikkeelle. Minä tein tää paha ääni. Tasaista vetoa, erittäin hyvän näköistä. Kierrokset etenee sieltä. Tuffiisin 460 turpoa ja kone on lämmin ja nyt lähdettiin. Toinen veto. Ensimmäinen veto Jussilla 6.95. Katsotaan kuinka nyt käy.